Hyvää huomenta. Toivottavasti äänentoisto nyt pelaa. Ilo ja kunnia olla mukana tässä korkeatasoisen ja varsin kiinnostavan kongressiseminaarikokonaisuuden toisessa päivässä ja avata tämä aamu muutamalla sellaisella ajatuksella, jolla itse haluaisin tätä aihekokonaisuutta lähestyä ja yritän osaltani toivottavasti tuoda jotakin lisäarvoa siihen, mihin niin kuin tämänhetkiset vastuuministerit Grahn-Laasonen ja Rehula teitä omilla puheenvuoroillaan johdattelevat ja ehkä puhua enemmän myöskin omien ajatusteni kautta siitä, miten näen sen arvopohjan, jolla lapsi- ja perhepolitiikkaa pitäisi rakentaa. Eli yritän olla puhumatta vähemmän rahasta ja enemmän arvoista. Ja hyvät kuulijat, mä rakensin tämän oman puheenvuoroni sisällön niin, että mä koin teidät sopivaksi niin kuin vertaisystäväryhmäksi, jonka kanssa aloittaa ikään kuin siitä rutiinalistasta ja harmituksesta, joka liittyy suomalaiseen perhepoliittiseen keskusteluun, mutta toivon, että aikani riittää kuitenkin sen sortin loppunousuun, että näemme yhdessä myös paljon valoa tämän aiheen tiimoilta. Mut mä valitsin mun esityksen otsikoksi 100-vuotiaan Suomen lapset sen takia, että meillä on äärimmäisen paljon mitä puolustaa. Meillä on aivan valtavasti onnistumisia, meillä on kansainvälisesti katsottuna asioita, joissa me olemme maailman parhaita, ja meillä on äärimmäisen monta sellaista poliittisen tahdon takaa löytynyttä isoa ratkaisua, joka on kantanut yli vaalikausien, yli hallitusten, yli talouden muutosten, joista on haluttu pitää kiinni. Meillä on valtavasti puolustettavaa. Ja ymmärtääkseni ohjelmassa tätä seuraava dokumentti, jossa käsitellään Suomen lapsipolitiikan historiaa, on varsin pysäyttävä. Ja se sai itseni ainakin ajattelemaan sitä, että mistä kaikesta pitäisi pitää kiinni. Mutta samalla, että juuri tämä historiamme on meidän suurin riski. Että meistä tulee vaan olemassa olevien puolustajia. Ja että me luotamme, että 50-luvulla keksitty kantaa tämän päivän tarpeisiin. Varmaan voidaan jakaa yhteinen ihmiskäsitys siitä, että ihminen on pohjimmiltaan muuttumaton ja siteet ihmisten välillä kaipaa samoja asioita. Rakkaus on kaiken pohja vuosisadasta toiseen. Lähimmäisen rakkaus myös. Mutta samalla yhteiskunnan ja perheiden muutos vaatii myös meitä muuttumaan. Mä aloitan niinku siitä, että menneiden saavutusten puolustaminen ei ole vielä lapsi- ja perhepoliittinen teko. Sillä on itseisarvo, mutta se ei vielä niin kuin kanna huomiseen. Sitten toinen asia, jonka mä oon havainnut lapsi- ja perhepoliittisen keskustelun ongelmana, ja nyt mä en tarkoita, että joku muu olisi se ongelma, syyllistyn jokaiseen näihin myös itse, ja oma poliittinen sidosryhmäni ja nykyinen hallitus ja edellinen hallitus, kuvaan ehkä yleisempää ilmapiiriä. Et toinen ulottuvuus on se, että kaikesta päätellen meidän on huomattavasti helpompi keskustella etuisuuksista kuin palveluista. Meidän on paljon helpompi rakentaa kiinnostava ja kuuma poliittinen debatti vaikkapa lapsen eri hoitomuodoista. Meillä on aika vankkoja näkemyksiä, ainakin jos käy Vauvalehden keskustelupalstalla, siitä, että onko lapsen paikka kotona vai päivähoidossa. Ja meillä on jokaisen puolueen ja etujärjestön rakentama malli siitä, että kuinka monta kuukautta pitäisi saada viettää aikaa kotona lapsen kanssa. Väheksymättä yhtään tätä keskustelua, niin haluan korostaa, että tämän hallituksen ykköspainopiste oli lasten ja perheiden palvelut. Meillä oli aivan yksituumaisen selvää, että tiukkoina talousaikoina, kun pitää priorisoida, ja rakennettiin kaiken lisäksi strateginen ohjelma, jossa piti osata myös valita pois, niin me valittiin prioriteetiksi lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma ja tämän sirpaleisuuden kasaaminen selkeämmiksi kokonaisuuksiksi, jotka sittemmin saivat näiden perhekeskusten nimet, ja paljon liitännäisiä myös lakimuutoksia, jotka kytkeytyvät tähän isoon kokonaisuuteen. Ja me oltiin aivan varmoja, ja mä puolustan viimeiseen asti tätä poliittista arvovalintaa. Siksi, että täällä me nähdään myös kaikkein syvimmin perheiden välinen ero. Mua häiritsee tässä se, että meidän hyväosaisten ihmisten on helppo keskustella siitä, että kuinka pitkään nyt olisi kiva tai hyvä mun hoitaa lasta kotona, tai mikä rooli varhaiskasvatuksella on, väheksymättä näistä kumpaakaan. Ne on perhepolitiikan ydintä. Mutta on paljon vaikeampi keskustella siitä, miksi meidän systeemi on päässyt sellaiseksi,
että huostaanotettujen lasten määrä pyörii liki 20 000. Ja miten voi olla niin, että me emme auta ajoissa, vaikka kaikki tietää, että näin pitäisi tehdä. Te ette ole kuullut yhtään sellaista juhlapuhetta, jossa jotenkin sanottaisiin, että parempi se on myöhään auttaa kuin ajoissa. Ja sitten kaikki sanoo, että kyllä siellä Imatralla on tehty hienosti asioita. Ja sitten kun mä kysyn sieltä kuntapäättäjältä, että no, miksi te ette ole tehnyt näin? No ei ole osattu, ei ole pystytty, ei ole vielä ehditty. Ja tähän kaikkeen muutosmaastoon haluttiin tämä kärkihanke rakentaa, jonka tiimoilta tänäänkin ollaan koossa. Siis siihen, että ne hyvät asiat leviäisivät, että me lopetettaisiin Suomessa se, että me rahoitetaan yhä uusia hankkeita ja keksitään sama asia uudelleen vähän eri lipun alla, vaikka me jo nyt tiedetään, mitkä asiat toimii ja mitkä tehoaa, ja että miten kaiken ytimessä on se, että niitä palveluja ohjataan, perhe saa rinnalla kulkijuutta ja autetaan koko perhettä niin kuin kokonaisuutena. Et meillä on niin kuin faktat olemassa, ja nyt on kysymys siitä, että uudessa sote-maakuntamallissa tämä kaikki myös leviäisi ja tulisi niin kuin todeksi jokaisen perheen kohdalta. Mutta mua harmittaa, että meidän on helpompi puhua etuisuuksista kuin palveluiden kovasta ytimestä. Myös siksi, että ne perheet, joista äärimmäisissä tapauksissa on kysymys, ja tämä perheiden polarisaatio, joka on keskuudessamme kasvanut, niin eihän ne perheet osallistu enää edes siihen keskusteluun. Niillä on niin monta muuta murhetta tai kyvyttömyyttä oman elämäntilanteensa keskellä, että ei ne käy huutamaan, mikä heidän malli olisi. Ja tämä on minusta tämän keskustelun niin kuin huolestuttava ydin. Toinen ongelma on se, joka on väitteenä raju, että minusta pitkään katsoen niin Suomessa ei ole tehty erityisen lapsilähtöistä politiikkaa. Eikä ole ehkä haluttu ymmärtää, että lasten ja perheiden asioissa on kysymys itse asiassa ihan kaikesta politiikasta, niistä kaikista ratkaisuista, mitkä esimerkiksi niin kuin budjetti keltaiseen kirjaan vuosittain kirjataan. Että lapsi- ja perhepolitiikka on mitä syvimmässä määrin ratkaisuja pääkaupunkiseudun asumisen hintaan. Se on kestävää talouden pohjaa suhteessa vaikkapa velkaantumiseen valtion osalta. Se on viime kädessä keskustelua siitä, pitäisikö taitettu indeksi hyväksyä ja jättää laskua tuleville sukupolville eläkejärjestelmästä. Ja se on myös mitä suurimmassa määrin politiikkaa huoltosuhteesta ja väestön koostumuksesta. Me ei ole vieläkään ihan täysin myönnetty, että Suomi tulee olemaan aika harmaa maa seuraavat vuosikymmenet. Meidän väestö ikääntyy siten, että voimme toimia kansainvälisenä pilottina, miten hoitaa ikääntyvä väestö arvokkaasti ja pitää huoltosuhde siltä osin reilassa, että siihen kaikkeen on varaa. Ja tämän todellisuuden keskellä Suomeen syntyi lapsia viime vuonna vähemmän kuin kertaakaan itsenäisyyden aikana. Ja sitten siirrytäänkin sille herkälle maastolle, että voiko tulla tänne korokkeelle ja sanoa, että olisipa mukava, kun ihmiset hankkisivat lapsia. Sehän ei ole päätöksentekijän tehtävä, vaan meidän tehtävä asiantuntijoina teidän ja päätöksentekijöinä meidän tehtävä on pohtia sitä, että miksi esimerkiksi lapsilukutoive ja todentunut lapsiluku on kaikkein pienimmissä tuloryhmissä niin kaukana toisistaan. Ja mitkä on ne yhteiskunnalliset epävarmuustekijät, jotka saattavat johtaa siihen, että perheellistyminen ei tapahdu siinä ajassa, kun sen toivoisi tapahtuvan, tai sellaisena lukumääränä, kun se toivoisi tapahtuvan. Ja samalla myöntää myös se, että ehkä suomalaisten lapsilukutoiveessa on tapahtunut iso muutos tai vähittäinen muutos. Että ideaalimme ei enää olekaan niin monilapsinen perhe kuin koskaan ennen. Ja kun näin on, niin meidän pitää sopeutua ajatukseen. Kysyä, mitä se tarkoittaa muuttuvan perhepolitiikan osalta ja mitä se tarkoittaa huoltosuhteen osalta ja miten me tämän sitten ratkaisemme. Ja tunnistaa, että ne syntyvyystilastot, jotka on totta vuodelta 2017, on yhtä totta vuonna 2047 tai 77, kun mietitään, miltä Suomi tulee näyttämään. Tehdään aika kauaskantoisia ratkaisuja. Ja siksi minusta syntyvyydestä, perheellistymisestä ja lapsilukutoiveestakin pitää olla poliittisesti korrektia puhua. Mitä kaikkea sen muutoksen taustalla on? Myös sitä, että keskuudessamme on haluttua tai tahatonta paljoa lapsettomuutta. Ja ehkä niin kuin
nämä halusin listata semmoisina yleisinä huolina, joita tunnistan keskustelussa, joita minusta tällä kärkihankkeella ja teidän kaikkien tuella omissa viiteryhmissänne on tarkoitus murtaa pois. Siis kokonaisvaltainen ymmärrys siitä, mitä kaikkea on lapsi- ja perhelähtöinen politiikka, sen syvin testauskohta on muuttuva kunnan ja maakunnan rajapinta, kunnalle jäävä lakisääteinen hyvinvoinnin edistämistehtävä. Että ajatellaanko, että lapsi- ja perheasiat on vaan se koulu ja varhaiskasvatus ja sitten ne sote-asiat. Vai näkyykö se lapsi- ja perhemyönteisyys, lapsivaikutusten arviointi uusissa kotikunnissa myös muilla tavoin? Onko politiikka kokonaisuudessaan lapsen ja perheen näköistä? Huoleni siitä, että ettemme vain väittelisi etuuksista ja kuukausien pituuksista, vaan syventyisimme tämän kärkihankkeen perusfilosofian äärelle, josta olimme hallituksena äärimmäisen yksituumaisia sen tarpeesta, myös sen vuosien palautteen ajan sekä palveluiden käyttäjiltä että ennen kaikkea teiltä, jotka sitä työtä teette arjessa. Ja ehkä vielä se, että kun on niin paljon puolustettavaa historiassa, ettemme jäisi vain sen kaiken puolustajiksi. Ja hyvät kuulijat, ehkä oman näkemykseni mukaan, kun olen nyt vähän sivusta saanut seurata, miten tätä LAPE-kärkihanketta on edistetty, minusta sen suurin viisaus on siinä, että sen ajattelu vietiin saman tien niihin tuleviin maakuntiin ja niihin uusiin rakenteisiin, joissa pitäisi osata toimia. Ja toivon, että kaikki ne muutosagentit tai heidän ympärillään työskentelevät ottavat myös rohkeasti yhteyksiä yli niiden maakuntarajojen, ettemme toista sitä historiaa, että keksimme taas asioita uudelleen eri puolella, vaan pikemminkin sovellamme samaa hyvää omaan alueen erityispiirteisiin. Ja vielä ehkä kuvien muodossa, niin kuin itse hahmotan tämän koko projektin tärkeimmät tavoitteet. Ja vain siksi, että taustani on humanisti, niin en ole osannut piirtää mitään kaavioita ja ajattelin, että on helpompi kertoa asiat kuviin. Joskus ne puhuvat enemmän. Etualalla on pyhäpäivästä ystäväperheemme luona nauttiva oma poikani ja 2,5-vuotias. Ja olen aivan vakuuttunut siitä, että jos me onnistumme tässä kärkihankkeessa ja koko sosiaali- ja terveydenhuollon muutoksessa tuomaan lapset keskiöön ja heidän äänensä kuuluviin, kuuntelemaan esimerkiksi kokemusasiantuntijuutta palveluissa lasten ja nuorten osalta enemmän, niin mä aivan varma, että tulokset on nykyistä parempia. Toinen ulottuvuus on yrittää ja kyetä auttamaan koko perhettä yhdessä. Valitsin kuvan historian, Suomen ehkä historian tunnetuimman perheen, ennen kaikkea siksi, että kuvassa mukana on isoäiti, suomisen perheen isoäiti. Musta on aika surullista, että päätöksentekijän näkökulmasta, miten isovanhemmuus näyttäytyy yhteiskunnassa. Jokaisella se voi onneksi ja toivottavasti omakohtaisesti näyttäytyä arjen voimavarana, mutta jos mietin päätöksentekijänä, miten isovanhemmuus kuuluu eduskuntaa asti. Se kuuluu kansalaisten yhteydenottoina, jotka kantavat suurta surua siitä, että vanhempien erotilanteessa on joutunut jättämään suhteen omaan lapsenlapseen. Tämä on yksi seikka, jonka takia se lasten huolto- ja tapaamisoikeuden tavoite on niin äärimmäisen välttämätön toteuttaa oikeusministeriössä. Ei niin, että isovanhemmat olisi siinä ainoa tarve, lapsen pitää olla keskiössä, mutta siltä näyttäytyy. Mä jäin oikein miettimään, miten isovanhemmuus kuuluu päätöksentekijän arjessa. Huolena erosuhteesta omaan lapsenlapseen. Kolmantena nostan esiin aitojen kaatamisen. Tämä on uudistuksen tuskaisin kohta. Oli kysymys tulevista kunta- ja maakuntarajoista, tämän maakuntamallin suurin riski ja suurin mahdollisuus hyvinvoinnin edistämisen ja siltojen rakentamisen näkökulmasta. Tämä on suurin tuska, mikä liittyy sosiaali- ja terveysministeriön ja opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnonalojen yhdistämiseen. Tämä on suurin tuska, joka liittyy perustason terveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon tai vaativan sosiaalityön ja sen arkisen sosiaalityön rajapintoihin. Oikeastaan tämä yksi kuva riittäisi. Jos nämä kaatuu, niin hyvää tapahtuu. Ja viimemmäksi se, mistä viittasin, kun kerran tiedämme, että ajoissa auttaminen
on merkityksellisintä ja tehokkainta ja taloudellisestikin kestävintä, niin miksi ihmeessä me emme ole tehneet niin? Ja vielä viimemmäksi mä halusin listata ehkä sen niin kuin arvopuolen tästä, miten tämän kärkihankkeen sisällön sen syvimmän ytimen itse hahmoitan. Lapsilähtöisyys ei itselleni tarkoita sitä, että me puhuisimme vaan lapsesta. Vaan lapsilähtöisyys tarkoittaa sitä, että esimerkiksi lastensuojelun tilanteessa vanhemman rooli tunnistetaan. Myös sen vanhemman, joka päätyy eroon lapsestaan syystä tai toisesta, tai vanhemman, jonka vanhemmuutta me yritämme tukea. Mä ehkä hahmotin sen näin, että meidän yhteiskunnassa aikuisella on monta roolia. Me olemme aika monille kuluttajia. Käyttäytymistä me mitataan ja seurataan ja tallennetaan. Meidän rooli on olla kansalainen. Me olemme se yhteiskunta. Meidän mielipiteet, toiminta ja suunta kiinnostaa. Perhevapaakeskustelussahan me olemme ensisijaisesti työntekijöitä. Poissa työelämästä tai paikalla työelämässä on tai off, niin kuin nykykäytäntö on. Yhä enemmän sosiaali- ja terveyspalveluissakin meitä koetaan asiakkaina. Me olemme jonkun toiminnan kohteena ja meitä on syytä miellyttää, jos haluamme, että olemme tyytyväisiä ja pysymme mukana. Me olemme kuntalaisia. Tänään alkaa ennakkoäänestys ja nostin syntymäkuntani Orippään vaakunan, vähintään siksi, että tästä esityksestä jäisi kansanvalistuksen nimissä Orippään vaakunan mieleen, pieni varsinaissuomalainen kunta. Juuri nyt seuraavan puolentoista viikon aikana kuntalaisina me kaikki kiinnostamme puolueita aivan valtavan paljon. Mutta meidän oikeasti mun mielestä tärkein roolimme on vanhemmuus. Ja se, että lapsen laittaminen keskiöön tarkoittaa mulle myös vanhemmuuden tukea. Oli sitten kysymyksessä minkälainen perhe tahansa. Meillä on yhä rakenteissa aika luutuneita käsityksiä siitä, mikä on perhe. Kaikki ne, jotka tekee todellista arkityötä suomalaisten perheiden kanssa, tajuaa, että se kuva vanheni on monta vuosikymmentä sitten. Mä haluan, että suomalainen lapsi- ja perhepolitiikka rakentuu niin, että kenenkään ei tarvitse selitellä perhemuotoaan tai olla jotenkin vajaa, vaan täysivoimainen, omavoimainen ja hyvällä itsetunnolla varustettu vanhempi niissä reunaehdoissa, jota sosiaalinen tai taloudellinen tilanne on eteen tuonut. Ja sen takia LAPEn kärkihankkeen ytimessä erilaisten perheiden ja monimuotoisuuden tunnistaminen on sen vahvaa ydintä. Tähän kaikkeen liittyy itselleni yksi tärkeä kohta tämän hankkeen tavoitteista, ja se on eroperheiden auttaminen. Palveluohjaus, vanhemmuuden yhteinen vastuu erotilanteessakin ja erilaiset mallinnukset, joita perhekeskusten puitteissa tehdään, on minusta tämän hankkeen yksi kiinnostavimpia osuuksia. Myös siksi, että toistaiseksi meidän järjestelmä on ollut pirstaloitunut ja yhdenvertaisuus on ollut kaukana erilaisten vanhempien osalta. Mutta voitaisiinko ajatella niin, että tähän listaan aikuisten monista rooleista linkitettäisiin yhä vahvemmin vanhemmuus? Ja mitä se tarkoittaa palvelujärjestelmän kautta? Miten lapsiin ja nuoriin kohdistuvissa palveluissa me aidosti toteuttaisimme kumppanuuksia kodin ja koulun ja muiden palveluiden välillä? Miten se näkyy henkilöstörakenteissa, vaikkapa varhaiskasvatuksessa? Miten se näkyy koulun monissa rooleissa, joita koulun ylle joudumme sälyttämään sen pedagogisen vastuun lisäksi? Mun mielestä se, että sanotaan, että vanhemmuus on hukassa, ei oikein ole vastuullinen vastaus tähän kysymykseen. Ei se ole missään hukassa, mutta hirvittävän moni sosioekonomisesta taustasta riippumatta kaipaa sille tukea. Meillä on valtavan hyvä palvelujärjestelmä. Monilla mittareilla niin kuin jokainen toimii piste yksittäisesti maailman parhaita. Ja nyt kysymys on siitä, että miten nämä palvelut liittyy toisiinsa, niin, että se vanhemman vastuu, tolkun aikuisena oleminen, toteutuu jokaisen lapsen arjessa. Näillä ajatuksilla haluan toivottaa teille hyvää kokouspäivää, antoisia keskusteluhetkiä
ja toivon myös lämpimästi hyvää yhteistyötä teidän kaikkien kanssa niissä erilaisissa rooleissa, joita lasten ja perheiden parhaaksi teemme nyt ja teemme huomenna. Kaikkea hyvää.